Nyt meidän hiihtäjät tekee ja Karo joka miehen, joka naisen tämmöisen ylävartalon kuntotestin, jossa miesten koko punnerus on se liike. Ja jokainen tekee niin monta suoritusta kuin ehtii tai jaksaa. Jokainen tekee niin monta suoritusta kuin jaksaa tehdä. Mä yritän tehdä sellainen rauhallinen hyvä tahti. 30 tavoite. Hyvä. Martti. Mä teen niin nopeasti niin paljon kuin kerkeen ja jaksan. Mulla on myös rauhalliset puhtaat suoritukset tavoitteena ainakin 40. Okay. En mä tiedä toistoista. Mä en muuta tehnytkään kuin punnertunut viimeiset 10 vuotta. Mä vihaan tätä ihan sydämeni pohjasta. Mutta puhtaita suorituksia. Katsotaan miten monta menee. Vartalo pysyy täysin suorana, ei saa takapuolelle ellei lähteä nousemaan, eikä lantio alas. Eli tiputetaan niin, että rintakehä tulee lattian pintaan. Ja tässä on tyypillisin virhe. Kaikki, jos tämä takapuoli on pystyssä, niin hylätään. Tai sitten, jos lantio on alhaalla, jolloin tulee lyhyt liike. Tämä on oikea suoritus, mutta tämä vain hyväksytään. Siinä on vartalo koko ajan vaakasuorossa. Lähtee liikkeelle. Nyt! No niin, 44. Tästä viralliset tulokset. Paljon se oli, Musti? 56. Ja Karo? 44. Ja Martti? 50. Ja? No mä sain 30. Tässä oli tämän joukon tulokset. Nyt kotona yrittämään parempia suorituksia.